Moro vaan, mutta nyt tulee habanero shotti ja mä en saa 2 minuuttia juoda mitään. Ja se katsotaan, mä itse asiassa tiedä mistä se katsotaan, mutta käy hakee sun puhelin. Joo, eli mä käyn hakee nyt shottilasi. Eiköhän sitten pistä shotti. Hyi saatana. Ei tää oo kyllä kivaa toimitusta. Oh god. Sinne sitä tippuu. Perkele kun pitää vatkata. No niin, eiks toi oo ihan hyvä määrä? Joo, se on aivan loistava. No ei oikeesti vittu kusetin teitä. Siis te ette haista tätä paskaa, ei oo mikä tästä lähtee. Niin mie jaksa enempää. No niin, sit pistää muki siihen viereen. Saisiko jalkaa? Sitten pistää maitoa. Sitten kun vedät sellaista, niin siitä tulee hirveä polte, niin ottakaa kaapista 1 leipä. Niin se helpottaa sitä poltetta huomattavasti. Ja muutenkin mä syön aamupalan tässä samalla. Aamupala sisältyy lasillinen maitoa, shotti habanero, leipä ja jogurtti. Ja totta kai mä tarvitsen ajastuksen täältä. Noin, eli tässä on ajastus. Noniin. Tästä lähtee. Pistä saman tien se käynti, kun mä huitan sut tän shotin. Haista. Eiks näytäkin hyvältä? Nami. Hyi vittu. Hyi! Vittu, vedetään Pohjanmaan kautta. Yksi 40. Ja mä menen kauan sellaista mukeissa noissa, niin aivan juoksilla. Kuvaappa mun silmiä, kato niitä. Oi vittu, ne vuotaa. Perkele minuutti. Tosta liikkuu. Hyi perse. Tuntuu, että suolet menis paskaksi. 40 sekuntia. Kaksysi. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Perkele.